Meri on mulle tärkeä ollut ihan pikkupojasta saakka. Harrastin purjehdusta perheen veneellä. Ja silloin kun mentiin tonne Sandön edustalle ulkosaarista, minä sukelsin pohjaan. Mä näin kampeloita siellä. Ja mä käsin voin niitä poimia harppuunaan. Sitten 10 vuotta myöhemmin tai 20 vuotta myöhemmin, mä menin veden alle, niin en mä nähnyt edes omia sormia. Kun Turun saaristossa tuli ensimmäiset pahat levät, niin se levä painui pohjaan ja siihen loppui kampeloitten elämä koko Saaristomerelle. Kun luonto kuolee, niin koko yhteiskunta, koko kasvikunta ja eläinkunta menettää mahdollisesti pysyvästi jotain. On 10 vuosien kehitys, mihin tullaan tultu, ja 10 vuosien kehitys nähdään kunnolla paranemmin. Mutta kyllä siihen kannattaa satsata. Nyt tällä hetkellä Saaristomeren alueella on jo paljon meren alla kuolleita alueita, ja ne lisääntyy koko ajan. Ja sen takia tällä asialla on kiire. Toivoisin, että nuoremmat sukupolvet ymmärtäisivät minun sukupolvea paremmin. Tieto ainakin on lisääntynyt, mikä aiheuttaa tämän ja näkisivät tämän uhan ja osaisivat taistella sitä oikealla keinoilla.